Joo, hyvää huomenta taas ajalta ja jatketaanpa uraa. Nyt on pelattu 90% läpi sadasta ja eli tarina päättyy kohta niinku, että se on monta kertaa nyt paasattu ja täällä on samat edelleen nämä jutut. Tosissa viime jakson tuli tämä ongelmaksi tämä. Tai en mä tiedä mikään se oli vikana, koska meni 3/4 väärin. Mutta katsotaan, että tämä on tänään sama linja, että yritetään niinku tietenkin mä sen päätöksen tee viime kreisistä, että tuleeko se maahan vai ei. Nyt periaatteessa jos niinku tulee minusta, niin sitten tulee, ei voi mitään. No terve, terve. Hienot puhuten viikset on sulle. Onko omat vai onko ostettu vappukaupasta? Tämä on tuo Karstenista, pitää heti ottaa kiinni siitä. Onko tuo lappuna, että tuossa väärennetty on niin vaalean näköinen. Tämä varmasti on väärennetty. No kato nyt, mä arvasin tai tiesin, se on niin vaalea, että ei voi pitää paikkaansa. Ei, tämä nyt ei täsmää. Täällä oli selvästi tämä juttu, että täällä Akaristoista pitää täsmätä tuo. Tämä on automaattisesti niinku nyt täytyy laittaa tänne, että tämä on saman tien tämä. Mutta katsotaan, mitä mitään muuta tulee. Eli nyt on niin vaikea, mitä pitää tälleen tarkistaa. Andrei Vysotsky. Okei, okay, ei se ole niin vaikea ollut. Tuo on väärä kirja lopussa. 25 juul, okei. Sitten auto on Saveidi. Mä en ole varma, että musta ei Saveidi nähnytkään tuo. Joo. Eli väärä. Ei sitten pitää tänne laittaa myös tämä, että meikille tyyppi on laitettu väärin. Täältä ajalla on aika paljon salaisuuksia, tämä on varmaan salakuljettaja. Sitten rekkari, 4 PG, okei, se on kunnossa. Sitten täällä ei ole tullattavaa yhtään. Okei, ihan tyhjä. Jotenkin omituinen, että aie tullut ilman mitään tarvikkeita. Paperit on väärennetty. Tässä haisee semmonen niinku käry haisee tässä nytte. Ja auton sisusta on kuitenkin yllättävän siisti. Mitä se äijä itkee? Iso mies saatana itkee. Mutta ruvetaan tarkistamaan sitten, että löytyykö näitä merkintöjä täältä. Salakuljetushommia. Eikö jää sitä lamppu rikki, se täytyy tänne merkitä, että broken light. Sori muuten tielleen tulla tuo keokesri, mutta eipä tullutkaan. Huomasi, että oli upannut saman videon 2 kertaa, niin sitä jätin julkaisematta. Mä olin niinku, se mikä piti julkaista, niin se oli poistanut kokoneelta jo, oli tullut sekaannut sinne. Tiedän miten mahdollista, mutta on käynyt pari kertaa aikaisemminkin tällä tavalla, että mä otan niinku varastoon monta ja sitten luppaan samaan 2 kertaa sinne, sitten on poistanut se toisen jo siltä. Tämä niinku näyttää muuta, kaikki on niinku no, pientä naarmua, mutta ei täällä niinku mitään oo huomautettavaa. Kyllä, kun täällä muuten täällä ei peilejä tällä jätkellä. Eli ne puuttuu. 2 mirroria. Renkaat kaikki on kunnossa, konehuone on kunnossa. Entä sama auto muuten tulla sitkin piti tarkistaa, ne on kunnossa, okei. Okay. Tämä on valmis. Eli tämä on selvästi hylky, että onko tuo ID oli väärennetty ja sitten tuo vehikle, tuo kardi oli väärä. Auton tyypistä lähtiin kaikki, niin tuo on selvä tapaus, että se ei pääse maahan. Jos nyt tulee punainen, niin mä sitten tämän saman tien tämän sarjan päätän tähän. Nyt on nyt tässä, eikö tämä ole Saveidi tämä? Noin, se oli oikein. Terve, sä oot ainakin täällä käynyt muuten. Tuttu mies. Elikkä Skalju tyyppi näyttää samalle. Aipek Kurpanov. Ja erikkeistä pitää tarkistaa myös tuo leima sitten. Aipek Kurpanov. Ja se tuo passin numero, se on selvästi oikein voimassa. Voimassa on tuo. Tällä on se tullattavaa. Visiitti on syy. Nyt tämä RG-homma. Näyttäisi tuossa oikein tuo. Ja leimakin on oikein. Voisi sitä tarkistaa vielä päällä, että se ei mene punaiseksi. Noin. Eikö se oli varilla eikä Saveidi? Mitä mä nyt selitän taas? Niin, varilla 4x4. Kyllä. 1580, okei. Okay. Paino on. Lähellä on, mutta ei ihan, ei mitään sitten, joo.
Otetaanpa sitten auton kunto taas. Oliko täällä muuten tuossa ei ollut penkillä mitään? Tyhjä. Joo, mielenkiintoista. Aha. Siellä on merkintä vanteessa, että... Joo, ei mulla muuta kuin, että kädet selän taakse ja rautoihin. Ja peppurasvaukseen tuolla karju ottaa semmoinen sellissä ja... Se olikin neljä karjua, okei. Mutta hyvä, että saatiin kiinni tämmönen tyyppi sitten. Että ei pääse läpi. Nyt on luotto, että tänään saatais kaikki oikein. Mä jätetään nuo taas maahan, mä en tarvii noita mihinkään. Viime jakson mä en sanoin, että mä en tarvii yhtään mihinkään enää. Niin sanoin, että tämä peli loppuisi, kun tämä tarina päättyy. Se on mitään tärkeää jatkaa enää, että mä tänään autan tätä tarkistelemaan, kun ei ole mitään tarinaa enää sitten pelissä. Tässä kuitenkin pelissä tämä tarina on pitänyt tässä niinku mielenkiinnon yllä, että on ollut tekemistä jatkuvasti. Tuollakin on näköjään kahvisäkissäkin huumeita, tai viinoa. No joo, eli me ruvetaan sitten purkamaan tuo pois. Joko karko pois. Ah, täällä on auton pelissä, tässä tosiaan yhdessä oli tuossa saippuessakin. Ah, mutta on muuten aika paljon tavaraa tällä jätkällä ollut. Olisi arvo mennyt näin paljon niin viinaa. No, näitä riittää, näitä viinakuskia. Vaan voisi niin kuin, mitä ehkä olla tulla jossain Suomen tullissa, että joku tullut Virosta vähän liikaa viinaa ja piilottanut niitä. Joo. Terve, terve, sole, sole. Ikinä muuten tässä on ollut aikaisemmin. Nyt eka kerta tässä on niinku tavaraa. Joo, kauheen. Onko näissäkin? No sielläkin on, no totta kai. Totta kai sitä joka paikassa. Tuli kauhea takavarikko tämä. Kauhea määrä niinku viinaa. Mutta vie se auto helvettiin. Mä en tarvii tommoista roskaa. Joo, sitten. Otetaanpa nyt tähän kolmas. Entä sehän tämä niinku tulosta. Tuli kommentti viimeksi, että mä voin niinku kahtoa se lopputulemaan sitten mikä se on. Contraband hiding spot. Yhtä en löytänyt, mutta tässä huomattaa, että yksi on jäänyt. Eli left side. Takapenkillä on joku yksi, okei. Okay. Eli jos tulee miinusta vapaa tuosta kahto. Jos mä katoinkin, mutta mä en saanut selvää sitten, mikä se oli se homma. Mutta kuitenkin tuossa nähtiin, että yksi jää löytämättä. Mutta aina ei voi olla täydellinen kukaan, niin se annetaan nyt anteeksi. No opa. Joo. Katsotaanpa, täällä on kaksi kanaa. Mä ehkä tein yhtään kanaa tällä jätkellä, mutta katsotaan. Eli kuvaahan nyt täsmäs ihan täysin. Noin. Jeme lyvään iljin. Se täsmä voimassa Akaristanin. Tuo vehicle card on ainakin tuo punainen on Akaristanista. Eli joo, saveidi. Katsotaan tuo. Minusta toi oli saveni tuo auto. Katsotaan silti varmuuden vuoksi. Joo. 1520 on se painoraja. Katsotaan ylittyykö. Ylittyyhän se. Okei, eli ylipaino. Edelleenkään en muista saako se olla sitä. Tai niin kuin, voiko se olla este. Sitä en muista. Katsokaa tätäkin hommaa täällä. Koppi kutsuu. Auto ottaa 5 karjua sua. Pippelit kädessä. Vaseliinipurkki on sillä lavuorikulmalla tuolla, noin. Eikö vaan onnea vaan. Täällä me ei tähän tarkastuksen, vaan vangit tekee sen tarkastuksen takakautta sitten. Joo. Eli taas löytyy kontrabandia täältä. Mä veikkaan sitä ei ole kahta kanaa, mutta... Ei tavallaan ollutkaan. Mutta myös tuossa nuo eläimet on niinku ollut huijauksia. Kato, huumeita löytyy. Sinua mä en lyö. Ei tarvi pelätä. Tuollakin on näköjään. Voi jumalauta näitä ukkoja. Tää kauhea kasa. Nyt katsotaan, että löytyykö varmasti kaikki sitten. Edelleenkään otan talteen noita. En jaksa. Nää sielläkin löytyy. Voi jumalauta.
miten voi tulla kaksi putkeen tämmöstä? Ja oikeesti tuli kolme jäänyt heti putkeen kiinni. Kuka ei ole päässyt maahan. Mulla nyt ei oo niinku työkaluja, pitää ampua tuo varmaan pistolilla. Mä sekään ei toimi, mitä hittoa mä nyt teen sitten? Mulla ei ole työkaluja. On jännä, että niinku tämmönen, eikö, toimiko muuten akse? Pitäis kirveen toimeksi, on kuitenkin iso terää. Ei, mitä helvettiä. Tuollakin on joka paikassa, huhhuh. No mä pitän tilata se Seppo tänne, vai mikä se on? Oliko se Vladi sen nimi? Ja nyt maksaa vaan kaks ottamaan tosta työkalut tuota. Sitten mulla ei ole muutenkaan panoksia, meidän tarvii ostaa AK-seen vähän tarvikkeita, niin sitten jos tulee sotatilanne, niin vai ei tule pitkään tullut hyökkäyttämään, vaikka tää jakso joku saattaa hyökätä jopa tänne. Ihan päästä näkkiä, millä taistellaan. Eli joo. Puukko. Ja sitten otetaan tämmönen... Tuommoinen sorkkarauta siitä ja korvataan tuo vireemän akse siitä, joo. Sitten rifle ammo. Noin, kiitoksia. Nyt on työkalut, millä saadaan purettua toko auto. Eli tässä oli... Noin. Eiköhän se aukko joo. Nyt on ihan mielenkiintoista otettava tuo karkokki pihalle, koska on niin saatanasti, tai no ei saatanasti, mutta niin paljon ollut tässä kuljetushommia, että epäilen, että lisääkin on niin syytä epäillä. Eikö tuossa? Ei. Joo. Kato ottaa. Mä ei ollut mitään, okei. Okay. Nyt tavallaan niinku... No Tepolle hommia taas. Ja katsotaan sitten painetaan F1, mikä on se lopputulema, että... Meikö vielä joku niinku löytämättä. Mitä kolme jäi? Lukkakessa oli, mitä vittua? Sori, kiroilu. Under the dashboard, okei, okay, sielläkin oli. Eli matkalauksessa oli yksi, takakontissa yksi. Mä otin sitä, luuliko se peli, kun mä otin sen huumeen, sillä tavalla kun se luuli se, että... Miten oli lukkakessa? 5/8. Okei, aika paljon tätä huomaamatta kuitenkin, kun miettii. Nytkin jäi 3, äsken jäi 1. Ja tavallaan... Karua hommaa tämä on. Nyt mä niinku alan epäilettämään monessa musakkiin, kun mä oon saanut tarkistuksia, mä oon kahtunut tämän lopputulemaan, että monesta on jotain löytämättä. Miettikää 8 kätköä. Miten hitos voi olla niin paljon? Jos tällä on 8 kätköä, mä oon kyllä... Minä oon sitten kääpiä, sanotaanko näin. Vähän tuolla hohtaa tulla. Joo. Hyväkö vetto, että et pääse maahan? No tonnista vettoa, kato ottaa. Mä veikkaan tonni, että sinä pääset maahan nyt. Muutetaan sääntöjä. No, et pääse muuten maahan. Tuossa on niinku... Tuossa on muuten ei oo täsmättua. Ainakin voimassa on pitkä. Nakalistarin tämä pohja punainen. Leimat oikein. Paukut yksi meisi on kunnossa. Täällä on kaksi jääkaappia. Täällä on vain yksi täällä. Eli saman tien voi lisätä tänne, että... Karkolisti ei täsmää. Ja sitten tuo rekisteri. Kilpi pitää tsekata, mitä se kertoo. No sekin on väärin. Heti eka kirjain. Tuossa on niinku kuulla. Tuossa äsken oli D. Joo. Niinku monesti tänne saattaa mennä piirtymään. Tai niinku mennä kyykkyyn. Täällä alla voi olla jotain. Tällainen tavallaan niinku easy kätkö, mutta... Monesti jätän vaan kahtumatta, kun sille varmasti tsekkaa vaan läpi. Kato ottaa. No se näyttää hyvälle. Hieno, hieno, hieno homma, hei.
Niin, sitten on kaikki kunnossa, etuhommat, valot, kaikki peilit löytyy. Hienoa, 5/5. Nyt purantu on silti, jos täällä... Sellaisessa nurkissa on tuskin on, mutta... Joo, ei. Eli joo, kannappa tuota kanssa, kun mulla meni selkä kippeeksi. Eli tässä on se homma, että... Täällä on esim. ID väärin. Ja karkolisti väärin. Eli tämä on suoraan sitten sanottuna niinku taas se... Entry-regulaatio-homma tämä myös. Niinku se kuvaa muuta, hei. Kuvaa näyttäis olevan kunnossa, joo. Okei. No katsotaanpa nytte. Jota vetoo painoa äkkiä. No se ei ollut yli. Joo. Nyt veikkaisin, että tulee taas vihreä, koska katsotaan se lopputulosta, eikö meillä mitään huomamatta. Tai ei sitten, kun sitten tulee kyllä tuolla punaista, jos meillä joku jää löytämättä. Niin kun täällä on jo viimeinen. Miten tämä nanopisti on mennyt tämä? Hetkinen. Mitä? Passwordin. Eikö niin, sillä oli itellä paperivorkki päin vittua. No oliko mukaan tuo paperis background oli... En mä ymmärrä, miksi se niinku tulee tommonen punainen tähän. No kuitenkin plussaa, pomo kehuu niin pääasia. No rengas tyhjä, okei. Okay. Miten se oli alhaalla tuo? Juu. Eikö oo kiva istua, kun rengas on tyhjä? Joo, en mä oo takaisin sulle aina kuule. Ne menee tuonne tuonne. Eikö, mä voin, eikö niin, mä voin tämänkin tarkistaa, tämänkin tästä voin. Mä oon ohjelmoitu tuon kahtoon, joo. Niinhän se olikin perhana. Että tuo karkolistikki on niinku se, tavallaan se valtio niinku tavallaan. Artur Korolovi. Okei, on oikein. On 2-1 mei, on oikein. 15 mei, lähellä on. Krasstukki, mä katson vielä varmuuden vuoksi. Nyt näyttää niin hyvälle, että voinko tämä olla totta, että täällä on kaikki oikein. On, okei. Mä vielä varmistan tuon. Että voiko sen täkätä tuon? Niin kuin tämän tästä, voiko se tarkistaa tälleen? Okei, sen voi tarkistaa. Äsken se oli pielessä, joo. Ymmärrän, tein virheen siinä kohtaa. Eli tänne laitetaan flätti. Tiedän, katsotaan nyt auton kuntoon saman tien, kun... Ollaan tässä. Eestä on tuo laitti paskana. Muuten näyttää hyvälle. Rekkari katsotaan. Äyry. Se on oikein hienoa. Toinen kikku miityhinä. Noin. Ehjä. Joo, hei. Miksi täällä on jo katoppa nyt jätkät? Miksi täällä on huumeita pitkin maita? Onko sun renkaista tullut huumeita viinat tuohon? Kato, mitä helvettä? Hei, katoppa tuohon maahan. Eikä oo teikäläisen. No ei oo, vitsi. Ne on vanhalta, aikaisemmalta jäänyt. Piti vähän huijata, hei. No konehuone näyttää hyvälle. Penkit näyttää aivan paskaselle, mutta kunnossa on. Katsotaanpa tämä toinenkin puoli tätä äkkiä, että ne luikahtanut tuonne mitä ei ole. No sitten, karkolisti. Kuretta nyt kaikki helvetin. Tässä olisi rajoitus, että ei sattu rakennustarvikkeita ollenkaan. Tässä on sementtiä taas. Niin tavallaan viime jakson se kirous alkaa nyt tässä iskee. Mitä muuta on rajoitettu, kun se rakennustarvikehomma? Se oli kaikilta. Se oli samaa kaikille. Ei tarvi kauan odota, ihan kohta pääset. Täällä nähdään, että sementti on selvästi materiaali. Salttisäkki 5, sementti 5. Applegreitti 2 kappaletta on, oonparelle 1, okei, okay. Saippua 3, täällä on vaan 2. Niin kun meillä jää yksi niin löytämättä, se huijaa tämä jätkä. Eikö täällä on jo, ei mitään. Melkein tuli virhe tämä, niin on siihen väärä. Mutta silti, eikö se nyt tämä pitäisi olla, koska täällä on rakennustarvikkeita, niitä ei saa olla. Täällä ei mitään muuta virittää kuin tuo yksi. Ei ole mitään rajoitusta,
että saako tietyn määrän tulla, mutta se oli ihan ehdoton, että ei saa tulla yhtään. Eli niin luetaan taas. Niin, äny building materials. Ja tästä lukee materiaal, mutta miten se nyt tulkihittee taas sitten? Sementistähän tehdään niinku betonia. Sitä käytetään niinku lattioiden tekemiseen ja ihan seiniin kaikkiin vahvikkeisiin, niin sehän on rakennustarvike. Niinku mikä muukaan tässä sitten on selvä. Mä otan tänne tahalleen tämä. Mä nyt katson paastaa, kun peli taas siitä. Tämä on niinku minun tulkinta. Joo, sori. Ei mulla muuta. Kuka tänään päässyt maahan muuten? Tuli, mutta oliko se, hei, mä kuulin tuon leiman kahta. Oliko se leima oikein? Voi hitto. Mä tähän kun vaan olisin. Mä olin se oikea leima kuitenkin sinne. Ups. Okei, se meni oikein sitten. Kyllä, nyt niinku tavallaan meni kaikki perfect, tuli kaikki oikein. Nyt niinku mietittää viime jakson homma, kun mulla ei aina... Ei just sitä betoniukkoa, ja moni kaikki tuli aina punaisen, kun mä laittoin, että ei sattunut. Jotain muuta sitten mä niin on kussussa pahimman kerran. No, mutta ei tullut hyökkäystä tänään. Jakso on paketissa. Kaikki tänään oikein. No, maru. Mutta eikö vaan tänne? Oho, ovi aukos väärään suuntaan. Tänään kai tulee sitten geokessari, ja mä en... En ole nauhoittamassa tänään, mutta huomenna pitäisi tulla sitä. Jos oot jotain nyt kiinnostaa. Noin. Herätään taas aikaisen aamulla. Mä ajattelin, okei. Se on sitten ensi jaksoa. Kiitoksia ja hyvää yötä ja hei hei!